Ja kiitos kutsusta tulla tänne puhumaan. En olekaan koskaan puhunut aiheesta ministerin jälkeen, niin vähän joutuu ryhtiä ottamaan eri lailla kuin aikaisemmin. Lähdetään liikkeelle siitä, että kuka ihme tupakoi raskaana. Ihmiset tässä salissa on varmasti pitkälle terveyden parissa työskenteleviä, ja se voi olla meille joskus ihan niin kuin käsittämätön asia, että miten voi polttaa samalla kun odottaa vauvaa. Suomen Lääkärilehdessä julkaistiin vuonna 2010 tutkimus, jonka otin tähän kertomaan vähän sitä, että ketkä tupakoi eniten. Ja siihen äidin raskauden aikaiseen tupakointiin vaikuttaa hyvin merkittävästi odottavan ihmisen koulutustausta. Tuossa vasemmalla punaisella ympäröity ennen raskautta tupakoivien osuus prosentteina ja raskausviikolla 10. Ja nähdään, että mitä pidemmälle koulutettu odottaja on, sitä epätodennäköisemmin hän tupakoi. Nämä on siis seurattu äidin tupakointia ensiraskaudesta lapsen 15 vuoden ikään, eli nämä ensiraskauden ennen raskautta olleet tupakointitiedot on tuosta vuosituhannen vaihteen tienoilta. Ja sitten kun mietitään, että mitä muita tekijöitä vaikuttaa tupakointiin, niin tulee ikä. Osittain tietysti menee päällekkäin tuon koulutustaustan kanssa. Kovin nuoret eivät ole ehtineet pitkälle vielä opiskella. Ja ehkä yllättävin asia on, miten paljon yksi i-kirjain voi vaikuttaa. Avoliitossa odottavat tupakoivat 2 kertaa enemmän kuin avioliitossa odottavat tämän tutkimuksen mukaan. Mutta eli raskaana tupakoivat nuoret, vähemmän koulutetut ja naimattomat naiset. Tässä on vähän tuoreempi tilasto vuodelta 2017 THL:n perinataalitilastoista, jossa on synnyttäjien tupakointi ja tupakoinnin lopettaminen ensimmäisen kolmanneksen aikana laitettu ikäryhmittäin. Ja nähdään, että alle 20-vuotiaana raskaana tulevista ihan hurjan suuri määrä tupakoi. Mitä vanhemmaksi mennään, niin sitä vähemmän raskauden aikaista tupakointia on. Toki suurin osa ihmisistä ei onneksi niitä lapsia alle 20-vuotiaana hanki, eli sitä kautta se odottajien määrä tuossa ikäryhmässä on pieni. Mutta joka tapauksessa tämän vuoksi, jos haluttaisiin miettiä, mikä olisi yksittäinen tehokkain keino raskauden aikaisen tupakoinnin vähentämiseen, niin se olisi maksuton ehkäisy nuorille. Tähänhän on monessa kunnassa jo lähdetty. Kaikki tietää, että tupakointi raskauden aikana on haitallista, mutta minusta meidän kaikkien terveyspuolella työskentelevien on hyvä tietää vähän tarkemmin, että miksi se on haitallista. Ja se sisältää tupakka tuhansia kemikaaleja ja niistä todella monet on sikiölle haitallisia. Pahimpia ovat nikotiini ja hiilimonoksidi. Nikotiini supistaa verisuonia niin äidillä, istukassa kuin sikiölläkin. Ja kuvaan sitä usein asiakkaille niin, että kun vauva tarvitsee verenkierron mukana saamiaan ravinteita ja happea, normaalisti hän saa niitä vuolaasta virrasta, mutta kun äiti on polttanut tupakan, se virta kutistuu kituliaaksi puroksi, josta lapsi ei saa kaikkea, mitä hän kasvamiseen tarvitsee. Lisäksi nikotiinin ongelmana on se, että se vaikuttaa suoraan nikotiiniasetyylikoliinireseptoreihin, joita sikiöillä on. Ja tämä vaikuttaa sikiön aivojen kehitykseen ja omaan myöhempään nikotiiniriippuvuuden riskiin. Hiilimonoksidi eli häkä on toinen merkittävimmistä tupakan haittakemikaaleista ja sehän sitoutuu happea 200 kertaa tiukemmin hemoglobiiniin ja silloin kun häkää on elimistössä, niin sitä sille vauvalle viedään sen hapen sijasta. Ja tärkeää on myös tietää se, että sikiöllä veren nikotiini- ja hiilimonoksidipitoisuus ovat äidin tupakoinnin aikana noin 15% suurempia kuin äidin verenkierrossa. Eli nämä myrkyt vielä konsentroituvat siihen sikiöön. Mutta kun puhutaan asiakkaille, niin on vielä tärkeämpää minusta miettiä, että mitä nämä kemikaalit sitten saavat aikaan siinä käytännön elämässä. Ja mietitään, että mitä haittaa raskauden aikaisesta tupakoinnista on odottajalle. Odottaja, joka tupakoi, saa herkemmin infektioita. Ihan kaikkia infektioita. Flunssia, kaikkia mahdollisia liikkuvia viruksia. On sairaampi enemmän. Istukan ennenaikainen irtoaminen on todennäköisempää ja siitähän voi aina seurata massiivi verenvuoto, joka voi olla odottajalle hengenvaarallinen. Ennenaikainen synnytys
sen riski lisääntyy, koska tupakointi vähentää kohdun lepotonusta ja tihentää supistusväliä, vähentää sikiökalvojen vetoluvujuutta sen vuoksi, koska tupakoivilla on pienemmät kupari- ja askorbiinihapopitoisuudet ja lisäksi altistaa kohdun sisäisille infektioille, jotka myös voivat saada noin sikiökalvot puhkeamaan ennenaikaisesti ja käynnistämään synnytyksen ennen aikoja. Sikiö kärsii raskauden aikaisesta tupakoinnista paljon. Keskenmenoriski on tutkimusten mukaan selvästi suurentunut tupakoivilla odottajilla. Keskosena syntymiseen, tässä meidänkin maassa sitä pystytään todella hienosti nykyään hoitamaan, mutta totta on, että riskejä keskosena syntyneillä on enemmän kuin täysiaikaisena syntyneillä. Ja istukan ennenaikainen irtoaminen toki on hengenvaarallinen tilanne myös sikiölle. Tärkeä tietää on se, että sikiön kasvuhäiriö johtuu raskauden aikaisesta tupakoinnista ja niin, että jos meillä on jostain muusta syystä oleva istukan toimintahäiriö, niin vauva kasvaa kyllä pienempänä, mutta vauvan aivot kehittyvät ihan samankokoisena kuin muillakin. Eli elimistö on rakennettu niin, että kaikki paukut laitetaan sen aivojen kehityksen varaan, paitsi tupakoivilla. Eli tupakoivalla myös vauvan pää on pienempi. Osa odottajista ajattelee, että sehän on vaan hyvä, että jos minä tupakoin, niin vauva on vähän pienempi ja synnytys on vähän helpompaa, että se on sellään söpösti vähän sirompi se vauva, mutta ei se ole söpösti sirompi. Vauvasta puuttuu hermosoluja ja luita ja lihaksia ja kaikkia mahdollisia rakenneosia. Ja ehkä kamalinta on se, että tupakan raskasmetallit ja nämä syöpää aiheuttavat aineet vaikuttaa suoraan sen kehittyvän sikiön jakautuviin kudoksiin. Juuri jakautumisvaiheessahan solut on kaikkein herkempiä näille myrkyille. Ja näitä kaikkia vaikutuksia me ei todellakaan vielä tunneta. Nämä haitat ei lopu sen synnytyksen jälkeen. Raskauden aikana tupakoineilla äideillä vauvat ovat happamampia, he saavat huonommat apkarpisteet ja heillä on useammin mekoniumia eli lapsen pihkaa lapsivedessä ja aspiraatioriski suurempi. Syntymän jälkeisen tarkkailun tarve on näiden vuoksi suurempi kuin muilla vauvoilla. Ja tosissaan vastasyntyneet ovat keskimäärin 150-300 grammaa kevyempiä kuin ilman, että äiti olisi tupakoinut. Ja pienipainoisuuden eli alle 2,5-kilosena syntymisen riski on kaksinkertainen. Vauvat ovat enemmän ärtyneitä, itkusia ja heillä on lisääntynyttä lihasjänteyttä eli vierotusoireita, jotka toki sitten helpottaa, jos se tupakoiva äiti jatkaa sitä tupakointia ja alkaa imettää ja vauva saa nikotiinia äidin maidon kautta. Hip hei. Ja riski kätkyt kuolemaan lisääntyy, jos äiti on tupakoinut raskausaikana. Tämä on ehkä se kamalin asia, mitä kukaan ihminen itselleen toivoo, että lapsensa menettää. Ei lopu vielä tähänkään. Vaikka raskaudesta vauva selviäisi ja pienestä lapsivuoden ajasta vauva selviäisi, niin on osoitettu, että kaikkiin näihin diagnooseihin liittyy lisääntynyt riski niille, joiden äiti on tupakoinut raskausaikana. Kukaan ei ole ikinä väittänytkään, että näitä ei enää olisi meillä tässä maassa, jos raskauden aikainen tupakointi kokonaan loppuisi. Ei tietenkään, mutta riski näihin kaikkiin asioihin on lisääntynyt, jos äiti tupakoi raskauden aikana. Eikä se lopu vielä siihenkään. On osoitettu, että äidin raskauden aikainen tupakointi voi saada siellä sikiön RNAssa ja DNAssa epigeneettisiä muutoksia, jotka sitten jäävät pysyvästi sinne perimään ja jatkavat matkaan seuraaville sukupolville. Esimerkiksi tämmöiseen aivokasvutekijään liittyvät häiriöt aiheuttavat ongelmia muistiin. Eli aika hurjaa. Ihan kamalia asioita raskauden aikainen tupakointi tekee. Tässä on nyt THL:n perinataalitilastoista kuva, joka meidät Hämeenlinnassa herätti. Ja mä kohta tässä kerron, että mitä me Hämeenlinnassa on tehty. Enkä yhtään yritä sanoa, että me oltaisiin jotenkin niin kuin muita parempia. Monissa Suomen kunnissa on toimittu upeasti tämän asian eteen. Vaan haluan kertoa, että miten me tähän meidän malliin päädyttiin ja minkälainen se on, jotta voitte halutessanne kopioida sieltä parhaat palat ja jalostaa niitä, ne mitä haluatte omassa kunnassanne toteuttaa. Tämä oli se, mistä me herättiin. Eli raskauden aikainen tupakointi muissa Pohjoismaissa on laskenut tasaisesti 80-90-luvulta tähän päivään tultaessa, mutta Suomi on jäänyt pitkälti junnaamaan tuonne 15% tuntumaan. Ja tämä oli ihan käsittämätön asia. Miten meillä sivistyneessä maassa ei raskauden aikainen tupakointi ole vähentynyt niin kuin naapureilla? No, koska me ei sitä itse keksitty, niin me kysyimme meidän asiakkailtamme, tupakoivilta tai tupakoineilta odottajilta.
Asiakkaat sanoivat, että tietoa on hyssytelty. Ei he ole tiennyt, että se on noin pahasta. Ei he ole tiennyt, että se on noin haitallista. No ei hyssytellä enää. Nykyään on tupakka-askeihin tullut nämä kamalat mainoskuvat ja asioista puhutaan suoraan. Asiakkaat toivo näissä haastatteluissa meiltä neuvolalta, että me puhuttaisiin enemmän niistä haitoista raskausaikana, sanottaisiin asiat niin kuin ne on. Sitten hauskaa oli jotenkin, tai semmoinen niin kuin yllättävä oli meistä, että se oli hyvin tärkeää näille odottajille, että jokaisella neuvolakäynnillä sitten tupakoinnista kysyttiin ja tehtiin merkintä neuvolakorttiin. Eli jos äiti oli ensikäynnillä tupakoinut ja oli kirjattu sinne, että 20 savuketta päivässä ja sitten hän oli pystynyt vähentämään 10, niin jos ei sitä sitten oltukaan kirjattu sinne korttiin, niin hän oli kokenut sen tosi niin kuin loukkauksena, että kyllä minä olen nyt pystynyt, mutta tätäpä ei huomattu. Eli he haluavat huomiota siitä tekemästään työstä. Kannustus ja positiivinen palaute asiakkaiden mukaan toimii, ihan niin kuin ministeri äsken sanoi, ystävällisyyttä ja empatiaa asiakasohjaukseen, sitä asiakkaatkin toivoo. Esitteistä ei ollut heille haittaa ja he toivoivat, että ei painostettaisi, mutta hieman työnnettäisiin oikeaan suuntaan. Ja tämä tuli monen suusta, että tupakoinnista ei saisi tehdä sallittua. Ja asiakkaat on sitten tupakoinnin lopettamisessa kokeneet hyvänä usein alkuraskauden pahoinvoinnin, puolison tuen, omat someryhmänsä. Ja sitten heillä on tämmöisiä kantavia ajatuksia ollut, kuten että vauva ei voi valita tupakoiko, mutta äiti voi. Ja rakkaus vauvaan voittaa tupakan himo. Sitten Hämeenlinnassa lähdettiin miettimään, että on tästä tutkimustakin tehty, mikä tehoaa, mikä ei, kun puhutaan raskauden aikaisen tupakoinnin vähentämisestä. Tässä on erinomainen Cochrane katsaus 2 vuoden takaa, missä oli 88 eri reirikoetta vertailtu. Mä menen nyt näin aika vauhdilla, kun kello käy, mutta idea tässä on se, että on erilaisiin ryhmiin jaettu nämä toimenpiteet. On tämmöisiä vieroitusohjauksia, jossa käytetään motivoivaa keskustelua ja ratkaisukeskeisiä menetelmiä tupakoinnin lopettamisen tukena. On tämmöistä palautetta, jossa niin kuin biofeedback mielessä annetaan ultraäänen aikana tai häkämittarilla tai virtsan kotiniinimittauksella tietoa siitä, että mitä se tupakointi tekee sille sikiölle. Taloudellinen kannustin, palkinnot savuttomuudesta, se on terveyskasvatusta, jossa tarjotaan tietoa, mutta sitten sen enempää tukea ei olekaan. Ja sitten on erilaisia tukihenkilömenetelmiä ja sitten voisiko liikunta olla työkalu raskauden aikaisen tupakoinnin vähentämiseen. Ja näiden tutkimusten mukaan 3 ylintä toimii, 3 alinta ei. Ja niinpä me lähdettiin miettimään meidän mallia noiden 3 ylimmän pohjalta. Mutta me ei tehty sitä yksin. Häkämittarit me siis saatiin 2 vuotta sitten kaikkiin Hämeenlinnan neuvoloihin. Ja tämä on ollut kaupungin mahdollistamaa ja tämä koko kehittämistyö on ollut meidän kaupungin loistavan positiivisen kannustuksen, johdon kannustuksen niin kuin innoittamaan lähtenyt liikkeelle. Me ei lähdetty miettimään sitä mallia yksin, vaan me tehtiin se niin, että meillä oli tämmöinen moniammatillinen paja oppimiskahvilla tyyliin, jossa oli kaikki meidän neuvolaterveydenhoitajat, meidän neuvolalääkäreitä, meidän johtoa, meidän avosairaanhoidon terveydenhoitaja, häkämittari edustaja tuossa opettamassa häkämittaria juuri kuvassa, ja sitten meillä oli myös Ylen toimittaja mukana. Ja tuolla pajassa me kehitettiin tämmöinen hoitopolku ja palvelutarjotin, että mitä me lähdetään tarjoamaan niille odottajille. Ja tässä on meidän hoitopolku tiiviisti. Siinä on se ideana, että ensikontaktilla kysytään heti tupakoinnista, myös puolison. Jos ihminen polttaa tupakkaa, hänelle varataan neuvolaan ensikäyntiaika mahdollisimman pian ja varataan siihen 15 minuuttia enemmän aikaa kuin muille. Siellä ensikäynnillä tehdään häkämittaus ja tilastoidaan tulokset. Motivoivan haastattelun keinoin kannustetaan ihmistä tupakoinnin lopettamiseen, annetaan esite raskauden aikaisen tupakoinnin tiedoista ja kerrotaan savuttomat vauvat -kampanjasta. Tärkeimpänä ehkä se, että esitellään meidän palvelutarjotin. Tupakointi raskausaikana on tosi huono juttu, olen kertonut juuri miksi. Tässä olisi ne asiat, mitä me voidaan sinua auttaa. Mikä sulle toimii? Mitä sinä haluaisit? Olisiko se tämmöinen, että meet juttelemaan asiantuntija terveydenhoitajan kanssa, joka on erikoistunut perehtynyt tupakoinnin lopettamiseen? Kiinnostaisiko sinua kumminkin nämä nikotiinikorvaustuotteet? Ja haluaisiko ehkä puoliso mennä tämmöiseen avosairaanhoidon ryhmään, missä käydään sitten nämä muut lääkkeelliset vaihtoehdot läpi? Auttaisiko tämmöinen nettituki? Meillä on Stumpin sivuihin ollaan perehdytty ja niille kannustetaan menemään. Vai haluaisitko sä lähteä vertaistukiryhmään mukaan 28 päivää ilman menetelmän mukaisesti? Tämän ensikäynnin jälkeen heillä on tuo
ultraääni tutkimuskeskussairaalassa ja siellä ultraääntä tehdessään kätilö näyttää, että hei, silloin kun sä poltat tupakkaa, niin toi on se suoni, mikä supistuu. Ja siitä sen seurauksena vauva ei saa ihan niin paljon happea ja ravinteita kuin se saisi muuta. Lääkärin tarkastuksen yhteydessä kysellään, missä mennään, muistetaan puoliso. Ja keskiraskaudessa sitten kehutaan ja kannustetaan lopettaneita. Tehdään häkämittaus ja annetaan kampanjakortti Savuttomat vauvat -kampanjaan, jos he on onnistunut olemaan savuttomina. Siis kaikille savuttomille, niillekin, jotka ei ole koskaan polttanut. Ja jos tupakoi edelleen, me jatketaan tätä samaa kannustamista. Ja lisäksi meillä on tämmöinen masuvauvatyöskentely, jossa haetaan sitä tunnesidettä siihen lapseen varhaisen tuen perhetyön ja neuvolan yhteistyö tämmöisissä ryhmissä. Näin. Tämä on näin nopeasti käytynä meidän niin kuin malli. Ja tärkeää tässä on se, että me tehtiin se yhdessä. Mä oon kuullut nyt muista kaupungeista, että siellä on ollut ongelmina se, että terveydenhoitajat ei lähde mukaan niihin malleihin, mitä ollaan rakennettu. No meillä on tietysti Hämeenlinnassa poikkeuksellisen upeat terveydenhoitajatkin, kyllähän mä niin kuin senkin tiesin. Mutta mä luulen, että siinä on iso juttu siinä, että me ei mitenkään lähdetty silleen sanomaan, että hei, nyt me tehdään tässä näin, vaan me kysyttiin, että hei, miten meidän kannattaisi tässä tehdä. Ja ihmiset sai aidosti päättää ja vaikuttaa siihen, että miten me lähdetään tätä mallia viemään. Samalla siellä moniammatillisessa pajassa, niin porukalla valittiin, että mikä se on se materiaali, mikä sopii meidän suuhun. On tosi paljon materiaalia valittavana, sekä nettipohjaisia että paperisia. Mitä esitteitä jaetaan? Mietittiin, että millaisia asioita ne asiantuntijaterveydenhoitajat voisivat sitten tehdä. Ja koulutettiin kaikki terveydenhoitajat häkämittareiden käyttöön ja nikotiinikorvaushoitotuotteiden käytön ohjaukseen. Sovittiin yhteisesti aikataulut ja miten tätä tilastoidaan. Ja sitten ideoitiin porukalla sitä Savuttomat vauvat-kampanjaa. Tässä on meidän tupakointiin erikoistuneet terveydenhoitajat Tiina Nikkanen, Kirsi Hiltunen, Heli Seppälä ja Tiina Nurminen. Ja heidän huikean panoksen avulla ollaan tosi paljon viety tätä asiaa eteenpäin. Ja niin kuin sanoin, ihan kaikki meidän terveydenhoitajat on tässä mukana. Asiakkaiden haastattelusta nousi myös esiin se, että ympäristön tuki on tosi tärkeää, mutta se on joskus tosi ristiriitaista. Eli nelikymppiset tupakoivat naiset siellä työpaikoilla sanoo niille nuorille odottajille, että älä nyt niuhota, että lähde nyt röökille meidän kanssa. Kyllä minäkin poltin koko raskauden läpi ja ihan hyvä siitä tuli. Ja me oltiin ihan pöyristyneet, että ihanko oikeasti niin kuin vanhemmat naiset työpaikoilla houkuttelee raskaana olevia kanssaan tupakalle. Että ei voi olla totta. Mutta näin meidän asiakkaat meille kertoo. Ja myös he kertoi sitä, että se tupakointi kuuluu tosi vahvasti työpaikoilla siihen päivän rutiiniin. Ja siitä rutiinista irti pääseminen on vaikeaa. Ja nämä oli meillä mielessä, kun me lähdettiin sit miettimään sitä meidän Savuttomat vauvat-kampanjaa. Että me tarvitaan lisäpaukkuja tähän vielä, että me saadaan. Me ei voida vaan toimia siellä meidän neuvolan seinien sisällä sillä meidän mallilla, vaan meidän pitää saada niin kuin lisääntynyttä tietoisuutta kaikenikäisille hämeenlinnalaisille raskauden aikaisen tupakoinnin haitoista. Ja sitä kautta niin, että ne meidän odottajat saa sitä tukea siellä työpaikoilla ja siellä perheissä sitä tupakoinnin lopettamiseksi. Meidän kampanja käynnistyi lähes 2 vuotta sitten ja tosissaan kaikki odottavat vanhemmat puhallutetaan neuvolan ensikäynnillä häkämittarilla ja kerrotaan tästä kampanjasta. Ja kun he on savuttomia keskiraskauden käynnillä, he saa Savuttomat vauvat -kampanjakortin, jolla saa etuja kaikista mukana olevista yrityksistä, jotka nyt tällä hetkellä aina elävät. Tällä hetkellä on tämmöinen lista. Nämä ei ehkä näytä ihan valtavan suurilta asioilta, mutta meidän odottajat on kokenut nämä isoina. Saat mennä kirpparille ottaa ilmaiset leivoskahvit ja voit hakea kampaajalta ilmaisen shampoon hoitoaineen. Ja oi vitsi, mä käyn kerran äiti joogassa, että onpas kiva juttu. Ja meiltä on monesti kysytty, että miten tämä niinku onnistui. Niin me ollaan nyt niin sellaisia blondeja ja suoran toiminnan ihmisiä tuolla Hämeenlinnassa, että me varattiin semmoinen 5 minuutin audienssi kaupungin yrittäjien kevätkokoukseen. Ja mä menin sinne ja pidin 3 minuutin alustuksen ja olin varannut 2 minuuttia kysymyksiin ja poistuin sieltä sitten 45 minuuttia myöhemmin, kun he vihdoin oli saanut kaiken kysyttävänsä kysyttyä. Ja yrittäjät innostui siitä ihan valtavasti. Ja mulla on jäänyt itselle ikuisiksi ajoiksi parhaiten mieleen, kun siellä oli semmoinen hurmaava toimitusjohtaja, joka istui tiukasti takakenossa ja taputteli kieltämättä melko kookasta vatsaansa ja sanoi, että sitä mä vaan oon niinku miettinyt, että kun se äiti tässä niinku tupakoi, niin miten se mukaan pääsee se savu sinne, niin kuin se nahka ja lapsiveden läpi sinne niin kuin vauvaan asti vaikuttamaan. Ja
Sitten oli silleen, pidä ilmeisiä ole, että niin totta, että on kyllä hyvä kysymys. Ja tuolta kannalta ei oltukaan tätä ajateltu, että se oli avaavaa. Se oli tosi avaavaa, että ei voida vaan terveydenhuollon ammattilaiset siellä omissa pienissä piireissämme näitä juttuja suunnitella. Meidän täytyy kuunnella niitä ihmisiä meidän ympärillä. Näin. Ja nyt me saatiin tämän kampanjan myötä se tutkimustenkin osoittama taloudellinen tuki kannustin tälle odottajalle. Ja työpaikoilla tämä asia on ollut puheissa. Ja tietoisuus raskauden aikaisen tupakoinnin haitoista on lisääntynyt. Ihmiset saa tukijoukkoja lähipiiristään ja meidän katukuvassa näkyy tämä savuttomat vauvat -kampanja. Näiden yritysten ovissa on savuttomat vauvat -tarroja uimahallin ovessa joka puolella. Ja sen media on ollut tästä kiinnostunut sekä häkämittareista että tästä savuttomat vauvat -kampanjasta. Ja tämä on ollut semmoinen, mitä me ei niin kuin ennakoitukaan, mutta tämä on ollut hyvä juttu. Eli me ollaan oltu todella paljon eri medioissa tässä viimeisen muutaman vuoden aikana. Ja esimerkiksi tuolla Ylen verkkouutisilla meidän aiheesta oli ollut 46 000 niin kuin avausta. Ei vaan, että luet otsikon, vaan että avaat sen artikkelin. Ja se on ihan valtava määrä huomiota. Ja tämä on tehnyt meidän työn meidän puolesta. Meillä on nettisivut ja meillä on Facebook-sivut. Ja juttu on niin kuin se, että ne ihmiset jo tietää, että se raskauden aikainen tupakointi on tosi paha homma. Ja ne jo päättää, että sitten kun mä tuun raskaaksi ja teen testi on plussaa, niin mä lopetan. Ja sitten kun ne soittaa sinne neuvolaan, että hei, mä oon raskaana. No mitä se on toi tupakointi? Joo, mä poltin, mutta mä lopetin jo. No mutta kiva. Että niin kun tää meidän malli, niin juu, kyllä me sitä käytetään ja on meillä jonkin verran niitä tupakoivia edelleenkin. Mutta yllätys on ollut se, että se on niin kun romahtanut meillä tuo raskauden aikana tupakointi ilman niin kuin meitä tavallaan. Ja sitten toinen asia, mihin ministerikin viittasi, niin ollaan astuttu ulos siitä meidän normiasiallisesta tiiviistä kentästä, niin me ollaan myös siellä Facebookissa. Ja täällä savuttomilla vauvoilla on tämmöinen Facebook-ryhmä kuin Savuttomat kaverit, ja siellä on sitten tämmöiseen rentoon henkeen puhutaan raskauden aikaisesta tupakoinnista ja kannustetaan odottajia savuttomuuteen ja jaetaan keinoja, jaetaan tämmöisiä menestystarinoita. Ja ei ehkä näy sinne taakse, niin mä nyt esimerkkinä luen tämän. Eli saammeko esitellä supersulkkunen savuton vauva Vol sydän? Tämän vauvan äiti päätti heti plussattua raskausviikolla 4 lopettaa tupakoinnin ja nyt vauvan synnyttyä hän kertoo, että ei aio ikinä palata tupakointiin. Hänelle tupakoinnin lopettamisessa auttoi patikkaretki Lapissa. Tämä siis yksi keino. Toivotamme tämän vauvan perheelle ja kaikille teille savuttomat vauvat -kavereille hyvää ystävänpäivää. Eli tämän tyyppisiä juttuja meillä siellä on ja pyörii. Eli meidän täytyy mennä sinne someen, missä ne meidän asiakkaatkin on. No tulokset. Tässä on meidän Hämeenlinnan savuttomat odottajat häkämittauksen mukaan neuvolan ensikäynnillä. Toi tasainen vaakasuora viiva tuolla 86% tuntumassa on valtakunnallinen luku. Niin kyllä meillä tällä hetkellä tupakoidaan vähemmän kuin valtakunnallisesti raskauden aikana. Ongelma on se, että mitään hyvää tutkimusta tai tämmöistä tieteellistä artikkelia minä en tästä pysty tekemään, koska minä sen niin kuin sillä lailla mokasin, että meidän interventio käynnistyi yhtä aikaa kuin meidän mittari tuli käyttöön. Meillä ei ole sillä mittarilla baseline-dataa, mutta me ei jäädä sitä suremaan. Olen itse muutenkin enemmän kliinikko kuin tutkija. Mietitään tutkimusta sitten seuraavan hankkeen taholta ja iloitaan näistä tuloksista. Ja tässä on tosissaan keskiraskaudessa savattomien osuus häkämittauksen perusteella. Ja niin kuin näette, niin tuolla on useampana kuukauden Hämeenlinnassa keskiraskaana olevista odotteista savuttomia 100%. Tulevaisuus näyttää hyvältä koko valtakunnan kannalta. Tämä oli se kuva, mistä me lähdettiin. Ja tästä on tullut nyt uudempi versio, jossa tuo violetti viiva on nyt sininen tuolla ylhäällä. Ja te näette, että se on kääntynyt laskuun. Ja sitten tässä on vielä toinen, mikä on hirveän kiva miettiä, kun tänä päivänä synnyttäjät, keskimääräinen ensisynnyttäjän keski-ikä on 29 vuotta, niin ne, jotka nyt synnyttää, niin ne oli vuonna 2005 teinejä. Ja ne silloin tupakoi noin paljon. Ja koko ajan sen jälkeen se teinien tupakointi on laskenut, niin todennäköisyys siitä, että kun he tulee raskaaksi, niin he ei ole ikinä edes tupakoinut, niin lisääntyy. Eli ennuste on erinomainen. Nuuskaaminen nostaa päätään, siihenkin me Hämeenlinnassa ollaan puututtu ja se on sitten se seuraava haaste siellä odottamassa. Mutta kiitos teille. Tässä lyhyesti meidän malli.
Kiitoksia erittäin hyvästä ja havainnollisesta esityksestä. Mä just tuossa mietin, että jos mulla olisi silloin, kun mä olin nuori terveyskeskuslääkäri 80-luvun puolivälissä, niin olisi ollut sellainen työyhteisö, jossa olisi tuettu sitä nuorta lääkäriä, jonka olisi pitänyt osata ottaa puheeksi tupakointi raskaana olevan naisen kanssa, niin olisihan se ollut ihan toisenlaista, koska ei siitä kukaan silloin nuorelle ja kaikessa osaamattomalle lääkärille niin minkäänlaista neuvoa antanut. Että te olette tehnyt tosi upeata työtä juuri tämän systeemin kehittämiseksi siitä, että kuinka tätä asiaa hoidetaan. Olisiko yleisöllä nyt kysymyksiä? Tässä myöskin meillä on, mä voisin ensin nyt sanoa muutamia, yritän muistaa kaikki tällaiset käyttäytymissäännöt kertoa, mitä meillä täällä on. Ja ensimmäinen on se, että kun pyydätte puheenvuoroa, niin pitää puhua mikrofoniin, koska tilaisuus striimataan ja sen pitää kuulua muuallekin. Ja sitten toinen asia on se, että meillä tulee tänne viestiseinään myöskin, sitten voi lähettää kysymyksiä niin, että sitä kauttakin, tai kommentteja, niin voi osallistua keskusteluun. Ja sitten te olette jo huomannut, että tässä kannustettiin nousemaan seisomaan, näiden taputusten aikana, niin se on sellaista tapaa, jolla me itseämmekin muistutamme siitä, että liikkumalla ja sieltä tuolista ylös nousemalla niin terveyttä voi edistää. Niin, eli täällä on kysymys, että mitä muissa Pohjoismaissa on tehty toisin, että odottavien tupakointi on saatu laskemaan paremmin kuin Suomessa. Tuohan oli hyvin havahduttava toi taulukko, toi käyrä siitä, että miten muut on pärjännyt paremmin. Joo, kiitos. Sitä ollaan etitty artikkeleita ja tutkittu, niin hän viittaa ja sanoo, että hän tietää. Annetaanko hänelle puheenvuoro? Niin mä sanoisin, että mä en ole löytänyt siitä oikein hyvää tietoa. Voinko antaa hänelle tästä? Joo, Maarit Leinonen, THL, tilastot ja rekisterit, myös 3 vuoden hyppäys Norjan syöpärekisteriin. Ja en voi suoralta kädeltä sanoa, että muissa Pohjoismaissa olisi tehty asioita paremmin. Siellä on aika vahva viite siitä, että se on nimenomaan vaihtuminen nuuskaan tämän ilmiön taustalla. Eli käytännössä se, että tupakointi on radikaalisti tippunut, Norja, Ruotsi, Tanska, kuvaa nuuskan saatavuutta näissä maissa ja sitä, että ne erityisesti tytöt on ruvennut nuuskaamaan. He lopettaa röökin ja vaihtaa nuuskaan. Ja tämä on se, mikä pitkälti selittää tuota ilmiötä. Tuohan kuulostaa kammuttavalta. Siis, ne ei olekaan niin hyviä kuin näytti. Saisiko tässä välissä mainostaa, että Hämeenlinna hakee terveyden edistämisen määrärahaa nikotiiniton nuoruushankkeella?